Tervehdys, minä olen Herra Monotoni ja tänään jatketaan Supermarket Simulaattoria. Katu on taas melkein tyhjä, tänne on jäänyt yksi joku pasta boksi, mutta onko täällä sitten taas varastoon mukamas täynnä? Pitäisiköhän tästä vaan niinku heitellä näitä lappuja pois, ihan niinku tosta vaan. Kun en mä kuitenkaan tiedä enää, että missä, mikäkin juttu täällä. Mitä? Ai niin, siellä oli jotain tavaraa. Mä en kuitenkaan tiedä, että missä täällä mikäkin asia on, niin tää on ihan turhaa niin kun pitää noin tyhjiä lappuja tuolla, että melkein voisi poistaa joka ikisen lapun täältä varastosta. Tosin, sittenhän muuten ne rupeaa laputtaa, jos mä tilaitan tuotetta ihan pirusti, niin sitten se vallottaa puoli varastoa ja taas ollaan samassa tilanteessa. Ehkä huonommassakin. Nyt jokaisella tuotteella sentään on vähän niin kuin täällä jotain varattuja hyllypaikkoja, mutta joo, ehkä olisi pitänyt tehdä tuota äskeistä hommaa. Ei mitään, kauppa auki. Ja kahvia voisi nyt tuosta ekana tilailla. Mä en tiedä, mikähän täällä oli tilanne. Tilanne. 21 000 rahaa ja mikä se on toi laskujen maksu? Hoidettiinko se? No täällä oli pari pikkulaskua joo. Ei ollutkaan hoidettu. Viime jaksossa okei. Tai viime jakson jälkeen edes. Tai no niin viime jaksossa. En mä tommosia asioita viitti. Ei jakson jälkeen hoitaa. Elikkä... Elikkä soosit siitä voisi tilailla. Onks tää kekette choppe? Aha, se on varmaan joo ketsuppia. Hieman outo etiketti, mutta joo. Eli kekette ja majoneesia siitä vähän reilummin ja sitten hot saucea. Jokin kattoo. Niin joo, mitähän täällä muuten oli? Nyt kun olen taas katsonut jotain noita Insumin videoita, jos pelaa vanhoja analog mitsin mitä lie VHS kauhupelejä, niin siellä tuli vastaan näitä samoja assetteja. Näitä randomilta kuulostavia tuotteita niin löytyy niistä peleistä aika paljon. Eli olettaisin, että nämä on Unity Asset Storesta jotain niin kuin ilmaisia ja sen takia niitä sitten on vähän joka pelissä. Ai niin, täällä on tää lamppukokoelma. Mitäs täällä? Humusta vois... Hei! Tästä puuttuu... Ai niin, nää on nykyään muuten ylhäältä alas, joo. Elikkä sitä puuttuu 12 päkejä. 12 päkejä ja... Mikäs se toinen oli? Niin, humus. Humus ja 12 päkiä ja no ehkä vähän tätä kaljaakin voisi tilailla tosta. Humus. Ja sitten beer. Hetkinen. Paljon mä laitoin? 4 kappaletta, okei. Laitetaan näitä kaikkia 4. Ja yhdet päkit. Noin. Hetkinen, niin joo, täällä on oma kassa auki. Joo. Ja tavoite oli, mitäs se nyt, 21 000, olisiko? Oliko se 21 600 vai mistä mä semmoisen luvun sain päähäni? Plus tietenkin tonnipari. Growth licenses. Ei, kun mitä? Tää on 22 000. Okei. Taas mulla pyöri joku väärä luku päässä. Ehkä se oli joku aikanaan joku laajennus tai jotain. Niin, 22 000. Okei. No, kyllähän se tosta saataisiin, jos nyt ei tuhlailla mitään. Jos ei murehdita hetkeen noita keskenloppuvia tuotteita tai mitään sellaisia, niin... Mikäs tossa on? No kyllä aina sokeria voidaan tilata. Ei, ei, ei,
ei tässä niin kauheita pulaa ole. No. Aina kun lähestyy 22 000, niin takaisinpäin mennään. Sokeri olikin vähän kalliimpaa kuin mä kuvittelin. Mutta jauho, eikö se ole melkein ilmasta? Joo. Okei, tää yksi jauho ei ole. Mitäs siinä muuten oikeastaan on? Okei, siis tää yksi jauho on ihan ilmasta. Verrattuna näihin kahteen muuhun. Biochuissit. No perhana. Ai niin, tilasinko mä ollenkaan niitä... niitä kananmunia. Taisi jäädä vaan taas puheen tasolle tää homma. Jep. $120 ja tasaraha, kiitos. Itse kun niistä tuotteista ei saa mitään etukäteisinfoa, että... että mitä ne kirjaset maksaa ja sen sellaista. Ja vähän tää mun huipputekninen kiinalainen ikkiteline taas toimii. Ihme hyvin kestänyt. Noniin. Näin kun välillä vähän kiristelee, niin kyllä se jossain asennossa pysyy sitten tossa noin. Siitä olisi musta vodka loppumassa. Ja. Mitäs se on? 7, okei. Okay. Niin, ei suomeksi. Se on magnat. Tois 23 200. Okei. Okay. Mut niin, ei kai nyt kesken päivän osteta niitä tietenkään, että otetaan sitten aamulla. Toilet paper, ja olisiko se tätä kalliimpaa laatua, mikä oli ihan loppu? Kukkaruukkuja. En olekaan ennen kiinnittänyt huomioon noihin varmaan. Vielä ehtii. Otetaan tomusokeria. Ja. Sushi is too expensive. Eikä oo. Ihan ok. Joo, toi enemmän kuin kohtuullista. Oho. Joo, lohessa on ehkä vähän hyvät katteet, mutta kai se nyt kaupaksi menee. Elospaketti ja leipää. Ja se on sitä... hetkinen. Molemmissa lukee 550 grammaa, tää oli tää juttu, mutta maksaa enemmän tuo isomman näköinen pussi. Ehkä noi pikkupussit on jotain nyt tääntyneitä, ne myydään sen takia halvemmalla. Toi... Hemmetti. Ei kun elospaketti se oli, no niin. Ai niin, ei voi tilata vielä. Beer lager is too expensive. Ihan hyvä se on. Ja tääkin on... Okei, itse asiassa toi on vähän... Ei ehkä hitusen kallista, joo. Saiskohan nää lamput jonnekin jemmaa? No.
Ei löydy mitään semmoista, että se pysyisi tossa. Hei, entäs tonne? Tänne. Loistavaa. Tämähän on oikein hyvä säilytystila muuten tämmösille. Ne ulkona olevat kassat ei ehkä taida ihan mahtua tänne päälle. Mut katsotaas, kuinka isoja laatikkoja ne on. Ei taida ihan... Oi! Hyvänen aika sentään. Näkeeks niistä vielä, mitä siellä laatikossa on? Niin se lukee tuossa päällä tietysti. Eli ne pitäisi vaan muistaa sitten, että mitä on missäkin. Proxmart Expensive 17. Toi on aika huono. Sugar Sixpack Vodka. Sugar Sixpack Vodka. Sugar Sixpack Vodka. Sugar Sixpack Vodka. Sixpack Vodka. Vodka. Kumpi vodka? Oho. Eli voisi pistää suoraan vaikka 15. Ja jompikumpi sixpackikö se nyt oli? Oho. Se on muuten romahtanut. Nyt menee varmaan tappiolla nämä nykyiset tosta. Kun on ostettu varastoon niin kauan aikaa sitten. Elikkäs sitten otetaan se... Onks... Joo, on toi mikki ihan kohdilla. Sitten otetaan se lisenssi ja ei paineta väärää, vaan otetaan kirjoja. Okei, mitäs siellä tulee? Jäi 4 tonnia. Jahas, mitäs siellä tai värityskirjoja? Nämä on lastenkirjoja kaikki vai? Tosta ei oikein saa selvää. Okei, ja miltäs näyttää? Aika halpoja ovat. Ja kun mä katsoin kappalehintoja. Juu, no ei ne paketitkaan kovin kalliita. Eli montako niitä on? 6. En vie sitä. Ups. Nappasin väärän laatikon. ABC. Ah, siitä tulee yksi hylly. Ja sille hinta. Oho, mitä mä painoin? Mielenkiintoista. Se laittoi sille jonkun ihan surkea hinta. Eli market price 80. Laitaanko 9 €? Siinä on muuten aika hyvä profiitit varmaan. Tää kuulostaa aika... Aikas hyvältä. Katsotaas. Hetkinen, miten tää menee? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Joo. Ja tääkin on 8. Mitäs pistetään 8,70. 6,20 voittoa. Kuulostaa kyllä vieläkin erittäin hyvältä. Ja nyt mä tein pikkusen virheen taas, mutta ei se mitään. Näitä pitäisi heitellä tälläin kahdelle hyllylle. Nämä maksaa 4 € ja niistä voi pyytää niinku 12. Okei. Sitten joku Electromagnetic Field. Opettavaisempi kirja. No mä en tiedä, mikäs toi muuten oli? Okei, mä en ymmärrä tosta mitään. It's fun to learn. Oho. Täytyy vähän kierrellä tuo kaupassa ja katsella, että onko näissä niin kuin ihan uskomattomat katteet.
Elikkäs tähän laittaa 5,50. Tässä on surkeampi kate. Oho. Sitten se viimeinen vai? Mother and Child. Sinne. Ja oho! 10. Pyydetään sitä 11. Siinä taisi olla niinku, onko paras kate kaikista. Ja no, 8 melkein tossa ja tossakin on 8 melkein. Eli tää yksi kirja on vaan surkea. Joo. Eli... Hei, kauppa auki. Joo, kaikki on hyllyssä ja näillä mennään. Sitten tilaillaan niitä kirjoja varastoon, pari pakettia kaikkea. Ja toivotaan, että niitä ihmiset ostaa erityisesti. Ai niin. Eli APC. Mä unohdin laittaa tälle sen toisen hylly. Sitten pitää hakea se Colores. Joo, Colores. Näin. Mitäs piti tilailla? Cleanereitä. Ja voisi ottaa varmaan dishwashereitäkin. Niin nää on taas sarjassa meni tuotteita, että voi tilata. Oho. Enemmänkin. Ai niin, mut ei 9, voi hitto. Hetkinen, niitä menee sinne. Joo. Kun se on 6 per varastohylly. Mä aina unohdan sen. Ai niin, dishwasherit jäi nyt ostamatta. Oi taas pippuria. Kanaa. Nyt alkaa olla hätätilanne. Kanaa. Kanaa. Pippuria. Noniin. Oi vitsi, tää on kallista. Ja, mut siellä taitaa kyllä yhdessä laatikossa ollakin aika paljon, että ei sen puoleen. Mites juustohylly? Tää on yhä tää yks. Ja niin, ja täällä on joku kana-allas. Niin se siirrettiin tästä silloin. Joo. Maitoo. Ai niin, seuraavana on lemmikkiruuat varmaan sitten product licenseissa. Mä en tiedä vaan, että mihin semmosia sitten enää tunkis täällä oikein. Katotaas. Ostetaan nyt muutamat asiat tosta ja... mitä se sanoi? Basmatin riisi on liian kallista sille. Joo. Mut joo, koneella piti vielä käydä sen verran. Katsotaan se... Elikkä 4. Ei kun yksi on muuten cleaneri. Mut sitten on cat food ja dog food. Okei. Okay. Enia vois tilata. Mut niin, tosiaan 4 tuotetta vaan. Eli... Jos ollaan oikein... Jos oikein tiukkaa vedetään, niin sittenhän riittää yksi tommonen pystyhylly. Jokaiselle yksi oma hylly vaan. Mä en erityisemmin tykkää siitä. 2 olisi hyvä minimi, mutta... Mutta. Ei voi mitään. Ei välttämättä ole sellaistakaan tilaa täällä kaupassa. Tota. Paitsi et niin. Onhan niitä lemmikkiruokia sellaisiakin, jotka laitetaan jääkaappiin, mutta... Mutta. Toisaalta, jos se onkin niin, ei siihen voi etukäteen sitten valmistautua oikein.
Mä oletan, että ne on kyllä jotain niin kuin, ja tämmöiseen perushyllyyn menevää kuivamuonaa tai jotain. Mut, hyllyt on täynnä. Tässäkin on jo vähän liian ahdasta, että... yksi hylly. Mihin se voitaisiin tunkea? No toisaalta tähän päätyy mahtuisi semmonen puolikas hylly. Tässä on muuten... Noin, onko se vähän paremmin? No en tiedä. Jaa, puolihylly. Voisi tunkea tähän ja tähän vaan sitten ne tuotteet. Itsellä varmaan toista. Mitä jos laittaa 8,90? On toi vähän korkea hinta. Mut joo, ei täällä toista paikkaa oikein ole. Toikin on ahras, tää on ahras. Paitsi jos... Ei kun niin. Ei tästä oikein. Katsotaas. No ei, vissi tulee kahdasta. Ei ihan tälläin, mutta... Mitä jos tossa olisi? Tänne jäisi tämmönen tila sitten. Aika ahdas tulee. Jos kääntäisi nämä hyllyt niinku just kaikki tollain päin. Ja sitten niiden päätyihin laittaisi puolikas hyllyjä. Mut se olisi jo ehkä vähän liikaa. Katsotaas valo päälle. Jos ne tosiaan olis näin. Tänne tulee niin pirun ahdasta. Olisiko... No toi on puolikas hylly, toi kirja tossa. Kirjahylly, niin... Noin. Eli sitten tuli sitten tämmönen. Voi voi. Katsotaas. Tehdään tää nyt oikein sillä melkein lopulliseen muotoon, jos tämän suunnitelma hyväksyy, mutta... Sitten menee ihan sekaisin nääkin. Näin kun niin on vessapaperit vois... Ton hetkinen, tän taajemman vessapaperi vois pyöräyttää ton tilalle. Niin sitten vessapaperit jäisi tähän yhteen... Yhteen paikkaan ja tässä olisi taas ruokahylly ja... Jes. Jos tässäkin olisi sitten toinen... Niin tulisi noin kapea käytävä sitten. Ei, se nyt mikään kovin paha. Mut joo, heitetään tää nyt tonne. Missä se olikin. Ja sitten... Ai niin. Vitsi. Nyt tästä tuli... kauhea projekti. No ja sitten äkkiä tää laatikosta pois. Noin. Hetkinen, mitäs vikaa tässä nyt oli? Noin. Okei. Okay. Ehkä jät... No nyt tosa lukee cleaning tollain, mutta... Tää ei enää ole sellainen suljettu tää hemmetin siivousosasto. Nyt tässä on noin ruuat vähän sen ikävästi, mutta... Hetkinen, vessapaperi on muuten melkein loppukin. Mut joo, ehkä se saa olla noin nyt jonkin aikaa.
Ja hei, mikä... Ei, hyvänen aika. Joko ne myi loppuun sen tiedekirjan niistä? Mikä se oli? Electromagnetic field. Ehkä täytyy tilata varastoista oikein kunnolla. Mitä hittoa? Mä luulin, että se yksi asiakas on vielä tossa, mutta... Okei. Okay. Products found expensive 20. Huononee vaan. Bread pasta. Pansaati bread. Pansaati chop. Panchaati ja chop. Missä on chop? Tossa on chop. No niin. Pitäisikö laittaa... Laitetaan 17 ja puoli. Ja sit se pansaatti. No, 3,50. Se ei noussut paljon mitään. Product. Niin, pitää tilata noita kirjoja ja se panchaattikin oli vähän loppu. Niin katsotaas, mitäs sitten. Jauhoja. Ja mikä seuraava tavoite? Tavoite. Eli se maksaisi 22 000, jos haluaa noita lemmikkien ruokia. Joo, eli perussettiä, missä maksetaan laskuja pois. Ja hetkinen. Niin piti tarkistaa myöskin, että mitä laajennukset maksaa. Se oli 31 000. Ai ai. Sieltä joku randomi. Tuhatta. Tilasinko mä muuten niitä jauhoja? Täällä on kanaakin. Hetkinen, jäikö se ajatuksen tasolle taas? Kai se sitten jäi. Eli jauhoja, kaikkia 4. Noin. Ja. Vessapaperia. Sapu. Ja toilet paper. No ja otetaan sitä toistakin vielä muutamat. Niin. Ehkä se siitä. Toi perunan muussi hommeli on lopussa. Sereaaleja. Riisiä. Okei, toikin osasto on aika tyhjän näköinen. Ehkä otetaan sitä kekkejä. Ja maksetaan melkein 1 000 niistä. Sitten sitä riisiä. Sereaal. Se oli näitä kahta laatua vaan, mutta otetaan yksi hunajakin sinne. Ja miksei, kun hunajista puhutaan, niin miksei sitäkin tilata? Noin. Hyvä. Sitten. Juustotilanne näyttää ihan olevan ok. Vähän voisi täydentää. Hetkinen, maitoa, viskiä. Oho, toi... Se on toi toinen vesipullo loppuu, kumpi se nyt taas onkaan niistä. Onko se tolla etiketillä sitten?
sitten... Ei kun mitä? Ei kun on tää viskiä, joo. Mä opasin hetkiksi aikaa miettimään, onko se jotain konjakkia. Mut ei... Vodkaa... Otiks mä sen jo maijo? Okei. Okay. Nyt kuluukin vähän enemmän rahaa. Täytyy ottaa niitä kaikkia... Hetkinen, lihatuotteitakin. Elikäs... Fridge. Kalliita lihatuotteita pitää tilailla. Ground beefiä. Kinkkua. No miksei kananjalkojakin. Koipia. Broskiittoa. Veltsoppia. Varmaan sushikin on loppu. Oho, siinä meni muuten pari tonnia. Vitsi, nää on kalliita tosiaan. Oho. Otetaan vielä totakin juustoa, joo. Joo. Tuli täydennettyä nyt varmaan niinku kalleimpia, mitä on. Hetkinen, pros... Sliced ham, broskiitto. Kai ne molemmat oli listalla. Ja? Valittiko se sushi-hinnasta? Pitäisi ehkä vähän seurailla tätä, että mistä tuotteista tulee erityisesti valituksia. Ja näyttää siltä, että lohesta tulee aika paljon valituksia nyt. Onhan se kallista. Tota on nostettu. Teochef. Hetkinen, kumpi se näistä on? Hetkinen, Beer Lager, Beer Blondale. Voi hitto. Ei huomenna katsoa, kumpi se valituksen aihe oli. No se on varmaan tää. On tässä kai yli 10%. Ei ole muuten. No en tiedä, ehkä se valitti turhasta. Ai vitsi, ne potut jäi tilaamatta. Tai kestää ne. Mikäli perunamuussi. No niin. Sitten vähän tarkkaillaan. Mistä päin tulee valituksia? No, vielä tulee muutama asiakas kauppaa, mutta kello onkin jo 9. Hetkinen muuten. Tulipas tuossa vaan mieleen, että eihän mä sulkenut sitä mun kassaa. Häh? Mä oon sulkenut sen jossain vaiheessa niin kuin vahinkossa ilmeisesti. Rupesin vaan miettimään, että ei kai siellä odota joku asiakas. Sillä että jos on aamulla joku asiakas mennyt sinne, niin... Joo, on se hyvä sillä lailla sitten illalla huomata, että siellä on joku, jos on. Jogurtti oli liian kallista. Niitä ei välttämättä muuten joo. Kun toi tekstin koko, se on suhteessa niiden sijaintiin, niin täältä on vähän vaikea nähdä viimeistä käytävää. Ja sitten... Sitten katsotaas. Onko siinä jotain muutakin ongelmaa? Okei, okay, kirjat on taas lopussa. Tällä kertaa toi mikäli. Pitäisikö näillä kirjoille raivata vähän lisää tilaa?
Katsotaas. Nyt tota kirjaa jo... Eikö vitsi muuten, mä tilasinkin sitä oikeastaan kyllä aika paljon, että... Ei tiedä, onko sen suosio jatkunut. Jaa, niin tossa on vielä yksi asiakas. Oliko täällä vielä joku... kaksi asiakasta vai jäljellä? Hetkinen, tuo meni toi. Mihin se toinen katos? Okei, toi jo. On menossa pihalle. Mitäs sä, onko se valmis? Hyvä, hyvä. Joo. Siellä on värityskirja. Eikö mitään? No ehkä se on, siinä luki Puzzle Book, mutta ehkä se on jotain. Kai sellainenkin voi olla jonkinmoinen värityskirja. Värittämiseen liittyvä. En tiedä. Mut joo, mitä se näyttää? 13 valitusta ainoastaan korkeista hinnoista, eli tähän meni hyvin. Vartaa hintoja, steak, salmon, french fries, cereal. Steak, salmon, fries. Steak, salmon, fries. Steak, salmon, fries. Steak, salmon, fries. Se romahti. Steak, salmon, steak, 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 steak. Steak, steak. Mikä näistä on steikki? Hyvä, se on noussut. Laitetaan joo 14 heti. No niin. Elikkäs kahvia voisi tilailla. Mä en nyt avaa kauppaa. Tehdään taas täydennyskierros vaan. Teetä, leipiä, cleanereita. Teetä, leipiä. Teetä, leipiä. Laitetaan kumpaakin leipää. Ja sitten niitä, mitä vihreätä cleaneria. Ei kun vitsi, onks ne muuten valkaisuaineita, mitä siinä kohtaa oli? Noin. Oho, joo. Okei, se toinen valkaisuaine loppui ainakin. Eli pakettia. Onks siinä... No ei, yksi kirja on kokonaan loppu, mutta joo. Candy. Candys paketti. Täällähän menee ihan hyvin. Friesia voisi ottaa. Hetkinen. Niin candy oli se, mikä oli täysin loppu. Heitään sitä vähän. Fries. Ja sitten kirjoja. Laitetaan niitä tällä kertaa varastoon ihan rei. Ai niin, tää oli loppu ihan täysin, joten sitä paljon. Laitetaan tuotakin varastoon ja tuota ja noin. No ei muuten maksa niinku paljon mitään, se on hemmetin hyvä kate. Missä se on? Unit price, joo. Aikamoista. Olisiko täällä muuten... Näissä on profiitteja. Alkoholissa on Oi, samperi poistin. Näissä on huonot katteet. Joo. Ja 6,40. Aika hyvä. 6,80. Mitäs maito? Oho! Elkein 8. Maito on kans hyvä tuote. Joo.
Mut jos mä tilaan nyt sitä vodkaa yhden laatikon, koska näköjään heitin sen pois sieltä. Ai vitsi, sitä pitää vaan löytää se täältä. Tossa. Noniin. Noin. Ja olisiko... Tilataan vielä tomusokeria. Sen jälkeen saa olla ja katsotaan ensi jakson alussa, että... Että mitä sitten? Vai, no okei, tarkistetaan vielä vähän se. Katsotaan, että... rypiat, kratiinia puuttuu. Eli kratiinia. Ja onko vielä jotain erityisesti? Ensi jaksoa paikataan sitten muut. Eli kratiinia ja that's it. Ei kai siinä. Eikä siinä, kun jäädään ihmettelemään, että laatikko kasaa ja peli pyörii tässä taas jonkin aikaa ja toivottavasti ollaan valmiita ensi jakson alkuun niin kuin yleensä. Ei mitään, kiitoksia katselemisesta ja se on bra.